1971 Suomessa järjestettiin ensimmäinen lottoarvonta. Saksoja oli kaksi. Yhdysvallat lähetti Apollo 14 raketin kuuhun. Kotimaassa turvavyö tuli uusissa autoissa pakolliseksi. 6% maaseudusta oli sähköistämättä. Ja kuten sanottu, lotto alkoi. Iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Seuraavan 50 vuoden aikana lotto ja lottoaminen ovat synnyttäneet ilmiöitä. Lotto on näkynyt katukuvassa, mediassa ja ollut aiheena kahvipöytien keskusteluissa. Lotto on nostanut esiin hienoja ja kiinnostavia ihmisiä. Semmoisella ruiskulla hän laittoi siihen palloon jotain ainetta, joka teki siitä täysin pyöreä. Sinänsä voittamisen kannalta ei ole suurtakaan väliä, että miten ne numerot sinne laittaa. Koska mitä siitä nyt tulisi, jos mä tietäisin ne, niin mä joka viikko löttäisin ja saisin päävoiton. Mä itse asiassa myin tämän 5 miljoonan lottovoiton, joo. Siitähän se rumpa alkoikin. Jo lottovoiton mahdollisuudesta keskustelu valottaa suomalaisten toiveita, haaveita ja omintakeista ajatusmaailmaa. Näistä kahveista, niin sittenhän siellä aina myös kysytään, että onko jotain toiveita tarjoilujen suhteen. Ja sellainenkin tapaus oli kerran, että voittaja oli sitten ihan erikseen toivonut, että saisiko hän paprikaleipiä. Maailma muuttuu ja lotto sen mukana. Hyvää seuraavaa 50 vuotta kaikille. Mahtava reissu. Jee. Yeah.